Hei, tervetuloa kuuntelemaan. Meillä on tämmöinen vaalipaneeli tässä käynnissä Juhon ja Teijan kanssa. Ollaan ehdolla kunnallisvaaleissa ja halutaan vähän käydä läpi tämän hetken ajankohtaisia asioita ja jutellaan tässä ja kysellään toisiltamme kivoja kysymyksiä. Niin tervetuloa. Jeps, kiitokset. Kiitos. Pitäisikö me lähteä vaikka pienellä esittelykierroksella sitten? Joo. Teija kertoo ikäksi itsestään. No, mä oon Teija Maria Maaja, niin mä olen koulutukseltani tekstiilisuunnittelija ja olen 20 vuotta ollut yrittäjä. Nyt en ole enää yrittäjä. Teen sijatsuhierontoja ja mainitsenko tämän työttömyyden tähän? Ihan, mitä se ei ole. No niin, okei nyt. No, mutta mulla tuli vaan semmoinen olo, että niin, onko sitä. No niin, nyt mä sekoitin. Niin, mä oon Teija Maria Maaja. Koulutukseltani tekstiilisuunnittelija. Tällä hetkellä teen valokuvataidetta ja, ja olen periaatteessa työtön. 20 vuotta olin yrittäjä ja mulla palomitta täyteen sitä yrittäjyyttä, mutta tiedän mitä on olla yrittäjä ja tiedän mitä on olla työtön. Eli kokemusta löytyy monelta elämän saralta. Ja nyt yritetään päästä Porvoon kunnan valtuustoon ja uusilla tuulilla, ja tämä on se mun missioni nyt tällä kertaa. Ja miksi sä lähit ehdokkaaksi? No, lähinnä mua pyydettiin, kristallipuolue pyysi, ja sitten mä haluan tuoda oman niin kuin energiani tähän muutokseen, että millä tavalla se muutos lähtee liikkeelle, ja se lähtee sillä liikkeelle, että minä muutan itseäni ja ajattelutapaani ja tuon ne muille ihmisille esille, ja tällä tavalla niin kuin vien omaa energiaani tuonne puoluepolitiikkaan, joka on aivan erilaista. Minulla ei ole mitään kokemusta siitä, mutta niin mä hyvin tykkään oppia asioita, että miten mä opin ne asiat siellä, ja se, mitä mä tuon sinne, niin on se mun oma persoona, ja sitä kautta niin kuin pidän näiden huonompiosasten puolta. Oli se kyse luonnosta tai eläimistä tai ihmisistä. Yes. Mä oon Maiju Kytösaho ja mä oon itse ehdolla tuolla Iitin vaalipiirissä. Ja itse oon yrittäjä myöskin ja toiminut kohta 10 vuotta yrittäjänä. 3 lasta ja perhettä ja paljon touhua. Kiireistä elämää, mutta tosi paljon kiinnostaa just nuo yhteiskunnalliset asiat. Kiinnostanut aina ja olen ollut ehdolla myöskin tuossa eduskuntavaaleissa. Nyt oli aika sitten lähteä kunnallispolitiikkaan mukaan ja toivottavasti pääsen sinne samalla tavalla niin kuin Teijakin, että tuomaan ihan uusia tuulia ja ihan uudenlaista ajatusmaailmaa sinne ja näin. Ja just sinne pitämään niitä heikompia osasten puolta ja tuomaan semmoista ihan uudenlaista näkökulmaa, uutta innovatiivista ajattelutapaa kaikkeen, niin se on mun mielestä semmoista tärkeää, uutta energiaa. Jeps, olen Juho Lyytikäinen, 2 pienen pojan isä, hauskoja kavereita, opettaa paljon tilanteessa olemista, nauttimista elämästä. Tykkään myös seurata paljon yhteiskunnallista keskustelua, monesta eri vaihtoehtoista lähteestä ja rakentelee sieltä sitten kivasti omia mielipiteitä. Ja mulla on muutama insinöörin tutkinto. Luinnittelin ne ammatit, mutta sitten tein niitä hommia pari vuotta ja huomasin sitten, että se niinku semmoinen länsimäinen uraorientoituminen se ei ollut mua varten. Että kumminkin elämän tarkoitus on jotakin muuta kuin vaan haalia sitä omaisuutta ja auktoriteettia. Että kyllä niinku elämän arvot tulee jostakin ihan muualta kuin sitten siitä työn kautta.